jalkaterän nilkkojen seudun huolto tehdään sekä radalla erilaisia varvaskantapäiväkävelyjä ja hiekkakasassa erilaisia hyppelyitä. Ja ensimmäisenä liikkeenä siis kävely kantapäällä, varpaat suoraan edessä ja palautus. Voi mennä. Ja kääntyy. Hyvä. Ja seuraava liike pehmeällä hiekalla, pohjahyppely. Hyvä, ja Sara ja Aleksi ottaa siinä. Ja saman tien takaperi jatkuu, liike jatkuu. Jättäkää sen verran tilaa, että tulee. Hyvä. Varpailla kävely, varpaat suoraan eteenpäin. Puolivälissä kääntö ja sitten tullaan pakittain takaisin. Jalkaterä ja nilkan seutu. Ja kääntyy. Tulkaa vaan saman tien takaisin. Hyvä. Ja hiekkakasalle. Mene vaan, jos olet menossa. Hiekkakasalle. Pohjahyppely kylki edellä, puolimatkassa. Kylki vaihtuu. Ja liikkuu. Pehmosessa hiekassa inhimilliset tehot, jalkaterä, nilkan seutu saa liikettä. Ja kääntyy. Saman tien tulee. Hyvä. Ja radalla kantapää kävely, jalkaterät auki. Ja liikkuu. Mahdollisimman auki jalkaterät. Varpaat osoittaa sivuille. Just noin. Varpaat ylällä ja sivulla. Hyvä. Ja pakittamalla sama. Hyvä. Sitten hiekkakasaosasto. Haaraperushyppely. Ekaksi eteenpäin ja sitten taaksepäin. Ja liikkuu. Ja pakittaa. Hyvä, liikkuu reilusti vaan jalat leveille sivussa. Ja loppuun asti. Hyvä. Radalle taas. Varpailla kävely, jalkaterät auki. Ja liikkuu. Mahdollisimman auki ja hyvin pysyy ylällä. Ja pakittaa. Hyvä. Ja hiekkakasalle. Jalkaterät auki, kiinni, pohjahyppely. Eteenpäin ja takaisinpäin. Voi mennä. Hyvin jalkaterät kääntyy, kääntyy auki, kääntyy sisään. Reilusti jalkaterät kääntymään. Ja takaisinpäin. Motorikan testaus. Just noin, reilusti jalkaterät kääntyy, saadaan hyvää. Hyvä. Kantapää kävely, mutta nyt varpaat sisäänpäin kääntyy.
varpailla liikkuen, varpaat sisäänpäin kääntyen. Ja sama pakittamalla. Reilusti vaan sisälle kääntyen, joutuu tekemään säärillä jalkaterän pikkulihaksilla nilkan seutuvilla töitä korkealla päkiällä. Hyvä. Hiekkakasalla lantion kiertohyppely. Eteenpäin, pieni odotus ja taaksepäin. Voi liikkua. Hyvä ja kääntää. Hyvin menee. Hyvä. Eli kantapäällä kävely. Varpaat vahvasti sisäänpäin kääntäen. Vahva jalkaterä, vahva kontakti rataa. Vahva tulos. Ja kääntyy. Mahdollisimman paljon jalkaterät kääntyneenä. Sääret huutamaan apua.